joo, täältä perämetsistä. Ei vaan, se olisi kaivosmies 800 täällä. Mä oon lähdössä leville, mutta palataan siihen asiaan kohta. Siis tuonnempana. Joo. Eli sen takia, minkä takia mä oon ollut poissaoloja täältä YouTubesta, niin on, että mä en oikein jaksanut tehdä videoita, ja sitten toinen syy, mä oon ollut laiska. Et sellain. Mut joo. Mulla on Dusti tossa pleikalla latautumassa. Sitä en tuu kuvaileen, koska ei oo HDPVR eikä mitään muutakaan. Niin sillain. Mut joo. Se olisi tällä kertaa täältä perämetsistä. Moro! Ja nähdään seuraavassa videossa, joka tulee olemaan varmaan leviltä, joten hei hei!